Moi kaikki! Mun nimi on Pek LBS ja tosiaan tänään mä avaan ja aloitetaan suoraan! Eli tässä näette tosiaan vähän tarkemmin tätä postia. Eli ekana täältä tuli tämmönen piirustus, missä on 3 koiraa ja sitten tuo tyttö tossa. Sitten täällä on tämmönen vesivärillä maalattu kirje nähtävästi. Tässä on sinulle posti ja saa avata videolla ja voit tehdä videon sun kanavalle. Kiitos ihan hirveästi ja tässähän mä teen tätä videota, joten voin. Sitten täällä on piirustus ja täällä lukee, että mikä on hienoin kuvio rastita. Sitten täällä on tämmönen piirustus, jossa on joku koira tai joku eläin. Ja sillä on hauskasti tehty tällaiset sydämet silmiin ja sitten tähdet korviksi. Ja sitten se lukee, että ton silmät meni vähän. Että no joo, ne meni vähän tuolla päällekään. Mun mielestä tää on tosi hieno piirustus. Tää on tämmönen piirustus. Sitten täällä on tosi hieno piirustus, missä on 3 tyttöä. Sitten täällä on ihan superhienon näköinen tällainen raidallinen kissa. Sitten täällä on söpö violetti lisko, petseillä tyyny sekä muovinen hevonen. Nyt se paketti on ihan tyhjä. Kiitos erittäin paljon LBS Windy sulle tästä paketista. Tuolla oli erittäin hienoja piirustuksia ja noi tavarat oli tosi söpöjä. Mutta käykää ihmeessä tilaamassa LBS Windyn kanava, jos te ette ole vielä tilannut sitä. Ja mä linkkaan sen tonne alas, että sieltä voisit käydä kattoos. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta ja jos kiinnostuit mun kanavasta, niin tilaa ihmeessä ja käy tsekkaamassa mun muut videot painamalla nimimerkkiä. Mut me nähdään ensi videossa. Moikka!